Tiedättekö mitä? Ei enää mitään tällaisia valmiskeittoja, vaan nyt on saatava kunnon filettä. Ja minä tiedän, mistä sitä saa. Ja täältähän sitä kalaa saa. Mutta saako lohta, sen jää nähtäväksi. Sanokepa se, että mikä tälle on hyvä nimi. Liity verkkopeliin, sieltä saahan kallaa ja kaikenlaista hyvää. Spämmäjien ammatyhdistys, taimen ministeri, have you seen the... Kyrväke? Ja elä näytä enää ikinä sitä minulle. Ei, minun hahmo on hävinnyt ja minä tein tunni sitä hahmoa. Ei tässä ole vielä päässyt kalastelemaan, niin piti pinaattisoppaa ruveta syömään. Jos sitä kohta sitten sitä lohta saisi. Vähän nykytellään tuollesti. Nykytellen tuosta. Nyt kytellen. On tuommoisella kutjakkeella tulloa varmasti. Miksi ei mitään tule? Tällä ei varmasti tule sitä vähekä ennen. Mitä vähekä? Voiko sanoa, että on saanut vähekä, jos ei ole saanut yhtään mitään? Tässä pelissä pitäisi varmasti olla malttia. Pitäisi olla malttia. Mutta miten voi olla malttia, kun 10 minuuttia aikaa? Nosta se sieltä pois. Ja heitä se helvettiin. Tätä on tuu. Mut nälkäymään saat syötävää, mulla on ylimääräistä. Tule. Mulla on jo pinaattikeittoa. Tule sinä tänne, saat nuola pohjat. Kirjoitettava viesti näille muille. Terve. Tullooko kallohta? Nakkimehu mies. Lähetän pois. Huono paikka. Kokkelahan tuosta keltasta vielä. Keltasta kulma kannattaa kokkella tänne. A mistä? Näin on kala! Hirveä älytön särki! 43 grammaa! Nytkö se sieltä hyökkyyttää hirvetä vonkaletta? Jai, mitä kauheeta! Grammalla nousi ennätys! Tulisiko sieltä aimo vonkale? Laittaisin sen paistinpannulle! Emää vonkale! Aivan! Nyt! Elää katkee siima! Elää katkia! Elää! Tulee, nousee! Jää, mitä on kirja lohi! Lohisoppaa! Tämä on kaikkien aikojen hienoin päivä! No eihän se nyt iso ollut, mutta 800 grammoa. Aika loppu, mitä pitää tehdä? On aikanaan niitä meillekin huonot ajat. Keksi pettuleipiä, kun ei muutakaan ollut pahoja siitä tehtiin. Palkintojen jaossa pääsin sijalle 4. Olihan meitä sentään 8. Ensimmäinen melkein täys pitkä pilkkikilpailu, ainakin 16 minuuttia, päättyy siihen, että minä sain sen kirjolohen, mitä minä aina halusin.